Tällä videolla kerromme niistä keinoista, joilla perheet ja nuoret on aktivoitu mukaan kalaseuramme toimintaan. Kaikki lähtee liikkeelle markkinoinnista. Panostamme sellaisiin yleisötapahtumiin, joissa voimme kohdata lapsiperheitä. Markkinointi ajoittuu helmi-toukokuulle, jolloin lapsiperheet hakevat kesäksi tekemistä ja lapsille leirejä. Järjestämme tapahtumat yhdessä muiden seurojen kanssa tai osallistumme messuille ja markkinoille. Yksin toimien ja pelkästään kalastukseen keskittymällä emme saisi liikkeelle tarvittavaa yleisöä. Osallistumme GoExpo- ja lapsimessuille SVK:n ja Etelä-Suomen piirin kanssa. Aktiivipyytäjinä iskemme kiinni saaliiseen käytävillä, emmekä tyydy odottamaan uteliaita messukatiskassa. Tuusulajärvelle tapahtuma järjestetään yhdessä purjehtijoiden, melojien, soutajien, surffaajien ja retkeilijöiden kanssa. Yleishyödyllisellä karien merkkaamisella saadaan tapahtumasta ainakin pikkuuutinen paikallislehtiin. Vuorokausi. Joo, kyllä. Niin silloin kun me täällä. Ja sitten aina nyt on liian Sitten mä luntaan tosta varmaan edellisestä saa nyt osoitteet ja kaikki. Kellokosken markkinat ja kalastuskauden avajaiset tarjoaa erinomaisen mahdollisuuden markkinoida muita kalastustapahtumia kalakisaan osallistuville nuorille ja heidän vanhemmilleen, joita on aina kymmenittäin jokivarressa. Voittaja tuulettaa kädet pystyyn. No sitten jos ajateltais, niin kyllä tämmöisistä sorvista ja samankokoisista säristäkin voisi ihan hyvin tehdä jotain. Toiset tekee maustekalaa. Paikallisen näkyvyyden lisäksi myös medianäkyvyys on oleellista. Tällä kertaa saimme Maaseudun Tulevaisuuslehden tekemään country-kuukausiliitteeseen 4 aukeaman jutun onkitapahtumasta. Aktiivinen markkinointi on avainasemassa jäsenhankinnan onnistumisessa. Jäsenmäärämme kasvaa noin 40 joka vuosi. Piirin pilkkileiri muistuttaa eniten perinteistä kalaseuratoimintaa. Lauantaina kisattiin piirin mestaruuksista alle 15-vuotiaiden sarjoissa. Se oli tämän vuoden ensimmäinen kala. Siitä hyvä jatkaa. Ahventen pilkkimisen lisäksi opettelimme geokätköilyä leirikeskuksen lähimaastossa. Rakensimme myös iismeette-kaluston hauen täkypilkintään. Vavat viritettiin pyytiin sunnuntai-aamuna ennen auringon nousua. Seuraava vaihe, niin otetaan Spectren duppinkin. Mä teen sen näin. Rospuuttokaudella olemme järjestäneet kymmenkunta kerhoiltaa kaikenikäisille. Arki-iltoina olemme majalla askarrelleet vaappuja, sitoneet perhoja ja opetelleet navigointia niin omien kuin vierailevien vetäjien johdolla. Tutustumme eri kalalajeihin ja pyyntimuotoihin muutaman tunnin teemaretkillä. Siian pohjaonginnan lisäksi teemoina on ollut mateenpilkintä, silakan litkaus, kirjolohen perhokalastus, kuhanuistelu ja ankeriaan pohjaonginta. Näillä teemaretkillä oppivat uutta niin aikuiset kuin nuoretkin. Varsinkin nuoret osaavat pitää retkillä hauskaa ja nauttia ulkoruokinnasta. Nuorten itsenäisen veneilyn opettelu tapahtuu aina turvallisissa oloissa. Käytämme leiripaikalta saatavissa olevia soutuveneitä ja helposti mukana kuljetettavia kumiveneitä. Onko käynyt kaloja kiinni? Oh. Karkasko? Karkas.
Olemme rakentaneet toimivan yhteistyön lähialueiden erikoiskalastuskohteiden kanssa. Autamme heitä markkinoinnissa ja kalastuksen valvonnassa. Näin kirjolohen istutukset ja seuran kalaleirit saadaan sopivasti rytmitettyä. Leireillämme on aina väliä ohjelma ja rento meininki. Vapaata kalastusta on suurin osa leiriajasta. Näin leiriläisille jää aikaa löytää uusia kavereita. Sitten tämä kilpailu on sellainen, että yritetään kalastaa mahdollisimman monta kalalajia. Kaikille yhteisesti järjestetyn leiriohjelman sopiva pituus on pari tuntia päivässä. Silakan litkaus varmistaa kalan saamisen kaikille leiriläisille ja on älyttömän kiva tapahtuma. Juhannuksen jälkeen joukko perheitä lähtee viettämään yhteistä lomaviikkoa Viitasaarelle saakka. Lisäksi matkaan mahtuu kesälomailevia nuoria. Kauas kannattaa matkustaa vain hyville kalapaikoille. Perhokalastajatkin pääsevät yrittämään taimenta Kärnänkoskelta. Hyvä. Ei mulla. Mitä? Riplatärppi vai? Aika hyvä. Kalaa tulee. Näkyy se isompiakin. Tuolla ainakin. Paketa. Päde on jo kiven päällä. Perinteiset pilkki- ja onkikilpailumme eivät onnistu houkuttelemaan nuoria osallistumaan. Enää. Onko niin isompi ja se tilas? Joo. Mä vein. Päälle. Se on 5 mitassa. Jos nuorison haluaa saada kilpailemaan, niin kaverijoukkueiden väliset kisat toimivat parhaiten. Uisteluveneessä musa raikaa, läppä lentää ja kaloillakin voi joskus kehuskella. Ja tärppien välissä voi aina chillailla. Nyt voitte kääntää, kirjoittakaa nimi ekana ja sitten rupeatte vastaamaan. Valmiit! Paikoillanne! Hei! SM-toimintakilpailu on hyvä esimerkki monipuolisesti joukkueiden tietoja ja taitoja mittaavasta nopeatempoisesta kilpailusta. Muuten, oliko se silloin, kun Tominkaa niin lirkittiin? Siinä ojassa on paskarusketta, mitä vielä pojat yleensä. Oho! Miten se säilyy? Kilpailuviikonloppu tarjoaa piirien vetäjille ja nuorille tilaisuuden vaihtaa kokemuksia ja kuulumisia kerran vuodessa. Voitetut SM-tittelit luonnollisesti nostavat nuorten itsetuntoa ja hävinneetkin joukkueet oppivat missä on vielä kehitettävää. Tapahtumia tulisi olla niin usein, että niistä on varaa valita itselleen soveltuvimmat. Kilpailemme aina ajasta muiden harrastusten kanssa. Yöpymistä ja ruokailua edellyttävät leirit ovat työläitä järjestää, mutta ne sitouttavat osallistujat ylivoimaisesti parhaiten mukaan seuran toimintaan. Sitten se oli vähän siinä kaislikon reunassa tarppas ja niin. Okei. No niin, jotain syötävää illaksi. Joo. Selkärankaan asti viedään tää veitsi. Päästä on hyvä pitää kiinni. Sitten vaan menee tätä selkärankaa pitkin. Jäätävä. Jäätävä kokonaan. Niin, heitä molemmat. Siitä tulee tuplasurma. Kokeneimmat teinit toimivat apuohjaajina aina kun se on mahdollista.
Leireillä jaetaan avoimesti kaikki tieto niin kalapaikoista kuin ottivieheistä. Kalakaveria autetaan onnistumaan. Lokakuun retki tehdään Solkullan leirikeskukseen. Leirin kaikki 35 vuodepaikkaa varataan täyteen jo kuukausia aikaisemmin. Kun aktiivikalastajat teippaavat veneensä kylkeen seuran tarrat ja tuovat omat lapsensa vuodesta toiseen tälle leirille, niin olemme luoneet toimivan konseptin, josta olemme aidosti ylpeitä. Se kypsyy nopeasti. Tuli takana sinne Lahden mataan. Me valikoitiin tää ihan sen takia, kun tähän paikkaan aurinkoa. Hiljentynyt vähän sen kyllä. Aito väsytystilanne. Voitais jaksaa nyt vaan. On mun käsi on ihan kipeä tän jälkeen. Joo, kyllä mä oon. No, mä sain ainakin 2 kuhaa ja 3 ahventa ja yhden hauen. Mä sain 2 haukea, 7 ahventa ja 8 kuhaa. Alkaa meillä kivi edessä. Nuoristamme kouliintuu taitavia kalastajia ja erinomaisia merenkulkijoita. Koettaa luo taikametsässä. Vaikka huomioimme aina myös aloittelijat, niin haasteita retkillämme riittää kokeneemmillekin kalamiehille. Tietoja mielellään jakavien konkareiden matkassa oppii nopeasti. Tää on istutettu, tää on eri kala. Moi! Kaikista voi päätellä, että sä kävit taas kivillä ton kanssa. Keulamoottori kipa. No en mä oo vielä hankkinut, mutta kyllä varmaan tarvii, kun näin perhänä huonoa kalantuloa. Nää. Meinaatko sä ruveta edustaa laitureiden lisäksi catch a fish? Ja sulta menee se viimeinen catch a fish pohjaan tietty. Aivan.